No niin, pitää esitellä tällainen homma, kun tuli hommattua tuo sähkömoottori. Siihen täytyy sitten virtellä tietenkin akku koneeseen, eli veneeseen mukaan. Niin tuli tehty sitten tällainen laatikko. Kurkata sinne vähän sinne laatikon sisälle, mitä se on syönyt. Täältähän löytyy akku ja latausvehe. Laitu tuon koneen piuhoihin kiinni tällaiset niinku akun pikaliittimet, mitkä on varsin kätevät aina ottaa irti ja laittaa kiinni. Ja löytyy myös plussapuolella vastaava ja täällähän nyt tietenkin myös on sitten tuo 50 ampeeri sulake laitettuna. Missä se on? Volttimittarikin. Nyt näkee vähän reissussa, että paljonko akussa poweria jäljellä. Ja tuolta on reikät sitten kun latailee tällä laturilla, niin laittaa suoraan roikan tuohon, no ei tarvitse akkua kannella sitten kummempi ja se pysyy sitten tuollaisen läpän tein tuohon, niin se pysyy sen alla sitten sateen suojassakin myös. Helpottaa ja se mikä parasta sitten, yksi asia, en tiedä parasta, mutta kuitenkin niin lähtee kalastelemaan, niin tänne mahtuu myös laatikkoon hyvin laatikollinen virvokkeita. Ja sitten kun laittaa kannun päälle, niin ne pysyy suhteellisen viileinenkin vielä, että se aurinko ihan liiku ja lämmitä. Semmonen viritys. Moottori on toiminut varsin hyvin. Ei mitään ongelmia. Semmosta. Eipä tässä muuta.